Niin ja oikein hyvää huomenta, tai huomenteen huomenta, ehkä aamupäivä on sopivampi sana, kun kello on 11. Mutta nyt olisi sen aika, kun avataan VL-pikit ja muutenkin palkinnot tulee, mutta mä en tuu avaamaan tässä videossa mun paketteja, koska mä oon monesti maininnut jo, että mä säästän mun paketit tonne Bundesligaan huomiselle kun Bundesliga tulee, niin sit, sit lähtee kauhea pakettien avaus. Siitä otetaan meille paketit. Itse mä voisin ehkä, voisin ehkä avata jonkun ihan kaksi, kaksi pakettia ehkä sieltä, ettei nyt ihan, ihan jää niin tyngäksi tämä video, mutta, mutta kuitenkin. Öö, näistä laliikopikeistä mä en oikeastaan odota mitään, koska no ainoa pelaaja oikeastaan mikä menisi mun jengiin, olisi ehkä joku messi. Mikä muu ei mua oikeastaan kiinnosta sinänsä. Joku Oblak tai joku tämmöinen olisi ihan kiva saada sbc kamaksi mutta mä en itse ainakaan näistä odottele mitään kovin kummosta, mutta mennään katsomaan, että mitä täältä tulee. Ja hei, nyt, nyt mä saan jopa, nyt mä saan jopa totta, <laughs> kaksi pääliikon totsia. Valioliikon aikana ei tullut, aikana ei tullut tosiaan ollenkaan. Ja mä taidan tämän miikon tästä ottaa ihan vaan ratingin puolesta, vaikka toi äh, kasko on ihan kova pelaaja kyllä, mutta Supersubi löytyy jo, joten sillekään ei ole tarvetta, joten tysin kelpaa. Ja täältä tulee sitten Jesus ja Kunde, eli siis näköjään lalikotot siellä on paljon isompi, paljon isompi mahdollisuus saada näistä, näistä pikeistä. Tai sit mulla oli vaan ihan ählyttömän huono Tsegevien viikolla, mutta joo, en ole yhtään pettynyt näihin. Todella, todella hyvät. Todella, todella, todella hyvät. Kelpaa mulle ja no avataan täältä. Voisin ne Rare Electrum paketit avata täältä, jos jos onni niin kävis. Kun mulla on tosiaan huomiselle on nämä neljä isoa pakettia ja sitten täällä on nämä muut paketit ja sitten tulee vielä jotain paketteja tänään myöhemmin. Niin availlaan nyt tästä kaksi pakettia ja katsotaan, että josko onni niin kävisi. Ja tosiaan mä haluan kuulla tietenkin, että mitä te saatte pikeestä, onko siellä onnekkaita ja onko siellä epäonnekkaita vai onko siellä... Uuuh, 8 kasi vitone. Kasi maistuu aina. Muuta täältä ihmeellistä ei oikeastaan tullutkaan. Mutta sitten on vielä yksi paketti täällä, mikä voitaisiin avata. Ja hyvin lyhyeksi jää tämä video, mutta, mutta, mutta sillä ei nyt voi yhtään mitään, ja täältä ei sen sitten yhtään mitään. Elikkä. Joo. Äh... Joo. Ei, ei, ei yhtään. Siis mulla on. Mulla on klubissa, niinku siis mulla ei ole yhtään Rare Silver pelaaja, ja sit mä saan silti duplicate'in <laughs> Mikä on mahdollisuudet siihen. Mutta siis. Äh, joo. Ei tässä nyt oikeastaan muuta, muuta nyt tässä videossa enää voisi vielä, vois vielä, nopeasti katsastaa nämä laput ihan vaan huvin vuoksi. Ihan vaan huvin vuoksi. Eli Kasimiiko on kyllä todella kova CDM, mutta kahden tähän skillit, kolmen tähän weak foot. Hai hai, ehkä vähän, vähän miinosta, vähän liian hidas ehkä tähän kohtaan peliä, mutta muuten ihan uskomattoman kova lappu. Puolustuspäähän mutta muuten ei oikeastaan mitään sanottavaa tästä. Jesus Navas myöskin todella kova laitapakki, mutta kuten näkyy, niin vääntövoima tällä ei ole kyllä yhtään Strength 50, mutta muuten on, on ihan älyttömän kova, älyttömän kova laitapakki, mutta, mutta musta tuntuu, että tämä kyllä vähän, vähän, on ton, just ton Strengthin takia, niin ei oikein, ei oikein ole niin, niin käyttökelpoinen, mutta, mutta, joo. Sanokaa, mitä te saitte pikeestä ja sanokaa vaikka mitä sitten pakoista, jos pakoista tuli jotain hyvää ja tosiaan huomenna sitten on se ison, ison, ison back openingin vuoksi, ja sitten huomenna nostetaan kaikki ne kovat nostot sieltä. Ja joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.